Tervetuloa Vaahermäelle lammastilalle. Tila on perustettu 1800-luvun loppupuolella ja olemme 5. sukupolvi, joka hoitaa täällä tätä tilaa. Lampaita tilalle tuli vuonna 1988, kun lypsykarja oli poistunut edellisenä vuotena. Siitä lähtien tilalla on hoidettu metsiä ja lampaita sulassa sovussa. Taustalla näkyvä koivikko on yksi tilan vanhimmista, jossa myös lampaat ovat laiduntaneet koko tämän ajan. Kyseiseen koivikkoon lampaat tulivat 90-luvun alussa, kun koivikko oli istutettu. Tilamme on pinta-alaltaan 180 hehtaaria, josta peltoa 30 hehtaaria ja metsää 150 hehtaaria. Tilamme agrometsätalousjärjestelmään liittyy lampaat sekä metsä. Lampaat laiduntavat metsissä niiden kehitysvaiheesta riippumatta aina taimikosta tukkimetsään saakka. Lampaiden päätehtävä siellä on nuorten taimikkojen hoito, jossa ne syövät heiniä ja muita lehtipuita sekä pensaita. Näin ollen vältämme mekaanista työtä metsässä mahdollisimman paljon, sillä raivaus- ja heinimistyöt jäävät lampaille eikä niitä joudu tekemään ihmistyönä. Tilamme lampaiden vuosikello menee kutakuinkin seuraavasti. Keväällä lampaat synnyttävät, karitsoivat noin maalis-huhtikuussa, jonka jälkeen karitsat vieroitetaan uuhista touko-kesäkuun vaihteessa. Tämän jälkeen karitsat jäävät tilallemme pelloille laiduntamaan ja uuhet lähtevät metsälaidunnus-kohteisiin. Kesän kaikki eläimet laiduntavat ulkona ja syksyllä noin syys-lokakuussa niitä ruvetaan kotiuttamaan kotitilalle ja siitä sääolosuhteista riippuen sitten lokamarraskuussa takaisin sisälle. Sisällä lampaat ovat taas seuraavaan kesään asti ja tämä menee taas ympäri tämä kello. Kun lampaat kesällä pääsevät ulos kesäkuussa, ne tulevat laiduntamaan eri metsäkohteisiin. Siellä niiden pääasiallinen tehtävä on pitää ruohokasvusto kurissa, jolloin nuoret taimet saavat tarpeeksi valoa ja pääsevät kasvamaan hyvissä olosuhteissa. Varttuneemmassa metsässä lampaat monipuolistavat aluskasvillistoa sekä sitovat hiiltä. Ruohokasvit muuten lakastuisivat ja mätänesivät ja hiili vapautuisi taas ilmakehään, mutta kun lampaat syövät sen ruohokasvuston, niin hiili sitoutuu lampaisiin lihan muodossa. Varttuneissa metsissä lampaille ei välttämättä ole hirveästi ruokaa, mutta ne tarjoavat oivan paikan sääolosuhteilta. Esimerkiksi rankkasateella lampaat hakeutuvat mielellään tiheään kuusikkoon. Näin ollen jokaista metsätyyppiä voidaan hyödyntää myös lampaiden metsälaidunnuksessa. Tilamme metsätalous perustuu pitkälti tavanomaiseen avohakkuumalliin, jossa taimet istutetaan ensimmäisenä vuonna hakkuun jälkeen. Tämän jälkeen mukaan tulevat myös lampaat, jotka joka vuosi tulevat alueelle laiduntamaan ja näin ollen syövät heinäkasvia sekä vadelmia, horsmaa ja muita kasveja, jotka valtaavat puuntaimilta elintilaa. Näin ollen säästetään monta työvaihetta, kuten heiniminen, nuoren taimikon ensimmäinen hoito. Lisäksi lampaat rikastuttavat ekosysteemiä. Nurmen syötyään tilalle metsikköön tulee lantaa, joka on oivallinen kasvualusta erilaisille mikrobeille sekä hyönteisille. Näin ollen lajisto hyönteisistä lintuihin sekä pieniin petoeläimiin asti rikastuu alueella. Lampaat hoitavat taimikkoa yleensä 10 ensimmäistä vuotta istutuksen jälkeen, jonka jälkeen alueella suoritetaan taimikon hoito mekaanisesti. Ja tämän jälkeen seuraava mekaaninen työvaihe alueella onkin vasta ensiharvennus. Ensiharvennuksen jälkeen myös rehevillä alueilla on lampaille vielä syömistä paljon. Näitä alueita laidunnetaankin vuodesta toiseen. Tilallamme on metsälaitumia noin 120 hehtaaria, jotka ovat melko suurissa lohkoissa. Jokainen laidun ala on noin 30-40 hehtaaria. Siirrämme lampaita näillä lohkoilla vuoden aikana useita kertoja. Näin alueella loispaine pysyy erittäin pienenä, eikä lampaat sairastu. Järjestelmän ongelmakohtia ovat laidunpaine. Jos sitä on liikaa, lampaat vahingoittavat erityisesti makuualueiden läheistöllä olevia puita ja puuntaimia. Lisäksi lampaiden kivennäisruokinta
tulee olla kunnossa, sillä muutoin ne kuorivat ja kaluavat puitten runkoja. Tästä voi aiheutua suuria vahinkoja metsälle. Ensimmäiset vuodet olivat haastavia, kun harjoitimme agrometsätaloutta tilallamme, koska emme ollut koskaan tehneet sitä aikaisemmin. Oikean laidunpaineen löytäminen sekä lampaiden hoitoon liittyen erilaisten asioiden opiskelu tapahtuivat yleensä kantapään kautta. Ensimmäisenä vuosina jonkun verran tapahtui tuhoja metsissä, koska lampaat kalusivat puuntaimia ja myös isompia puita. Mutta näistä on opittu ja ongelmat on ratkaistu ja nyt ei ole enää ollut suuria ongelmia kymmeniin vuosiin. Jokainen metsäkohde, jossa lampaat ovat laiduntaneet, kasvaa hyvin tai erittäin hyvin. Kasvu niissä on vähintään yhtä hyvää kuin tavanomaisessa metsätalousmetsässä, kenties jopa hiukan parempaa. Tämä on myös ekologinen vaihtoehto ja eettinen, sillä lampaat pääsevät laiduntamaan kesäaikana luontoon, sinne missä ne pääsevät toteuttamaan lajityypillistä käyttäytymistä lajityypillisissä olosuhteissa. Taloudellisesti tällä pystytään vähentämään riskejä, sillä peltoalueet saadaan rehuntuotantoon ja metsissä pystytään laiduntamaan lampaita kesäisin. Näin pienemmällä alueella pystytään tuottamaan ruokaa isommalle määrälle eläimiä. Metsä antaa lampaille suojaa sekä miellyttävän paikan levätä. Lisäksi varjossa heinäkasvit kasvavat paremmin kuin paahteisilla pelloilla, jolloin ruoantuotannon varmuus saadaan myös varmistettua. Tilallamme olemme erittäin tyytyväisiä agrometsätalouteen. Se tarjoaa hyvät olosuhteet niin viljelijälle, eläimille sekä luonnolle. Tässä systeemissä kaikki voivat hyötyä ja löytää myös ratkaisuja tulevaisuuden ongelmiin, kuten hiilensidontaan ja ilmaston lämpenemiseen. Uskon, että agrometsätaloudesta löydämme jotain ratkaisuja myös näihin ongelmiin tulevaisuudessa.